Ja tänään jaetaan vinkkejä siihen, miten pääset alkuun dronella lentämisessä. Moris, tässä taas videoneuvos, joka auttaa sinua tavoittamaan yleisössä ja menestymään YouTubessa. Ja jos et tiennyt, niin täällä jaetaan vinkkejä videoiden tekijöille ihan ilmaiseksi, joten kannattaa pistää kanavatilaukseen ihan heti nyt. Kun mä tein sen ensimmäisen drone-aiheisen videon, niin multa kysyttiin, että onko videoneuvos muuttamassa kanavansa agendaa, mutta ei ole. Drone nyt vaan on yksi videon tekovehje muiden mukana, ja mulla kun nyt yksi tämmönen värkki on, niin mä ajattelin, että miksi mä jakan niitä kokemuksia, mitä mä tämän kanssa saan. Ajatellaan se nyt vaikka yhtenä videosarjana. Mulla itsellänihän ei ole muuta kuin tämä DJI Spark, mutta esimerkiksi tämän videon vinkit pätee ihan yhtä hyvin mihinkä tahansa kuvauskopteriin. Ensimmäinen pointti on se, että nämä on aika mutkikkaita vehkeitä, eli kun sä käyt hakeen kaupasta, niin ei kannata odottaa, että sä pääset sillä heti lentää. Ensinnäkin nämä vehkeet, kun tehdään toisella puolella maapalloa ja roudataan Suomeen, kun sä saat sen vehkeen kätees, niin siinä on jo vanhentuneet ohjelmistot. Sun pitää päivittää sekä sen kopterin, mahdollisen ohjaimen, jopa akkujen ohjelmistot yksitellen ennen kuin sä saat sen käyttöön. Eli siihen käyttöönottoon kannattaa varata aikaa. Mullakin ennen kuin mä pääsin tällä lentämään, niin meni yksi ehtoo siihen, että mä sain sen koko setupin ensin toimimaan. Ja toinen vinkki onkin se, että kannattaa päivittää ne uusimmat versiot niistä ohjelmista, mitä se kulloinkin ehdottaa. Nimittäin tämänkin kopterin elinaikana on jo tullut ihan merkittäviä muutoksia. Esimerkiksi niihin automaattisiin kuvausohjelmiin, mitä tässä kopterissa tulee mukana, niin ne nyt ei vaan uutena toiminut. Kun se vaikka piti mennä samalla taaksepäin ja nousta ylöspäin, niin se meni vaan taaksepäin ja piti saman korkeuden. Sitten siihen tuli päivitys, jonka jälkeen se on toiminut niin kuin pitääkin. Eli siellä on ihan oleellisiakin muutoksia, jotka saattaa muuttaa sen kopterin käyttäytymistä. Eli nämä on mutkikkaita vehkeitä, ohjelmistossa huiman määrä ominaisuuksia, jonka takia alussa kannattaa käyttää niitä beginner-modeja, tämmöisiä rajoitettuja ominaisuuksia, mikä täällä onkin oletuksena päällä, kun sä tämän saat, mutta niitä ei kannata siis lähteä ihan heti raksimaan pois. Mä sain tästä kantapäin kautta opetuksen, kun kokeilin, kuinka tämä osaa seurata liikkuvaa kohdetta siinä tracking-modessa, ja kun ei se oikein tehnyt mun mielestäni jälkeen, niin mä laitoin rastin ruutuun kohtaan Enable Backward Flying. No sen jälkeen se kyllä rupesi tekemään ihan mukavaa jälkeen, käyttäytyi niin kuin pitikin muuten paitsi. Se teki varsin isoja liikeratoja myöskin taaksepäin, ja vaikka se drone oli siinä pellon yläpuolella, kun mä pyörällä ohitte ajoin, niin niinhän se vaan kahahti sinne yhteen mäntyyn, joka oli siellä pellon laidalla. Eli oppi tästä on se, että niitä turvaominaisuuksia kannattaa riisua erittäin harkiten. Ja jotta ne oppirahat ei tulisi liian kalliiksi, niin suosittelen käyttää näitä propellinsuojia, mitä tässäkin tulee tämän Fly More Combo-paketin mukana. Mutta se kannattaa tehdä huolella sekin. Nimittäin mä pystyin siinäkin jo mokaamaan. Eli näiden propellisuojathan ei sovi joka moottoriin, eli täytyy katsoa minkä laittaa mihinkin. Onnistuin laittamaan ristiin sellaisen propellisuojan, joka ei kuulunut siihen moottoriin. Ja se meni siis paikalleen minun huomaamattani, mutta kun mä yritin sitä pois, niin sitten tapahtuikin tämä väkivallan teko. Eli tämä propellinsuoja repäsi mennessään tämän moottorin koko tämän alaosan. Sieltä ei elektroniikkaa irronnut, mutta lohkes tämä muovinen alaosa, missä on nämä vilkkuvalot sun muut, meni pikaliimahommaksi. No sitten semmoinen oppi, minkä mä oon tämän kanssa jo saanut kanssa, niin vaikka näillä on nimellinen lentoaika sillä yhdellä akulla likemmällä 15 minuuttia, niin varsinkin alussa, kun se lentäminen on uutta, niin sulla menee siihen kuvakulman hakemiseen ja siihen sähläämiseen ja väärään suuntaan lentämiseen ja ties mihinkä, niin paljon sitä aikaa, että sä sillä yhdellä akulla et oikeasti pysty kauheasti kuvaamaan. Jonka takia, varsinkin jos sulla onkin vähän semmoinen ainutlaatuinen tilaisuus, niin se on todella harmi, jos se sitten sen virran loppumisen takia se homma jää tekemättä. Minkä takia suosittelen, että hommaa tarpeeksi akkuja. Ja senkin lisäksi vielä voisi olla hyvä idea hommata jonkinnäköinen hyvä, tehokas virtapankki, millä sä pystyt sitten lataamaan niitä akkuja esimerkiksi siirtyessä kuvauspaikasta toiseen. No sitten yksi kompastuskivi on ollut itsellä, että mä muistan ladata sen dronen akut ja vielä sen kauko-ohjaimen akukki, mutta sitten kun se ohjaaja tarvitsee vielä sen kännykän näyttölaitteeksi, niin hitto vieköön, siitä loppuukin sitten se virta. Eli muista ladata myöskin se näyttölaitteena toimivan kännykän akku. Voisi olla ihan hyvä idea jopa hommata ihan oma laitteensa tätä drone-lentoa varten. Mullakin on tämmöinen vanha iPhone tässä.
ihan erikseen, joka ei ole puhelinkäytössä, toimii vaan tässä, niin se on silloin riisuttu malli, siinä kaikki prosessoritehot ja kaikki riittää paremmin sitten, kun se tekee pelkästään tätä. No sitten 7. vinkki on se, että tiedä missä lennät ja tiedosta, minkä näköiset rajoitteet sillä alueella on. Ja siihen on hyvä appi Trafin droneinfo.fi, mistä sä pystyt katsomaan, missä sä olet, minkä näköiset rajoitukset tällä alueella on. Esimerkiksi nuo lentokenttien varoalueet, ne on yllättävänkin laajoja, sitä ei välttämättä tule ajatelleeksikaan vielä, kuinka kaukana se 50 metrin korkeusrajoitus tulee jo vastaan. Ainoa puute tässä softassa on vielä se, että mäkin kävin tuolla rajavyöhykkeen tuntumassa lentämässä, niin siellä kun olisi pitänyt tehdä vielä erikseen kirjallinen lentosuunnitelma, niin sitä ei pysty tällä tekemään, vaan se pitää tehdä sitten ihan omalla nettisovelluksellaan. Siitä voisin tehdäkin ihan oikeastaan oman videonsa. Ei ollut meinaa maalikolle millään lailla helppo homma. No sitten kanssa seuraava vinkki on semmoinen kantapään kautta opittu homma. Nimittäin nämä kopterithan pystyy lähteen ilman GPS-paikannustakin. Ja mä tein näin, kun mä olin tuolla reissussa. Sain sen semmoisen kosken päälle, niin siinä vaiheessa se ilmeisesti sai sen GPS-signaalin. Niin se kopteri lähtikin ihan randomilla 5 metriä sivu. Ilman minkäännäköistä ei ollut tuulta niin paljon eikä mitään. Ja niinhän se kahatti sinne kosken reunan pusikkoon. Ei ollut kuin metri siitä kosken partalta, mihinkä se drone tippui, ja yhtä hyvin se olisi voinut pudota siihen veteen. Se nyt vaan sattui olemaan se puu semmoisessa paikkaa, mihinkä se osui, että se putosi maan päälle, mutta siinä oli kyllä todella vakava läheltä piti tilanne. No tämmöisten tapausten seurauksena saattaa olla niin, että sä menetät sen sun drones. Hukkaat, et tiedä missä se on. Siihen on tietysti olemassa ihan sähköisiä konsteja, voit pistää omia jäljittimiä ja voit katsoa sen GPS-jäljestä, että mihinkä se loppuu. Mutta ihan yksi varokonsti on se, että pistät tuohon dronen kylkees nimes ja puhelinnumeros, niin kuin mä oon laittanut. Jos joku ystävällinen ohikulkija sen sattuu sitten sieltä pellosta tai pusikosta, mihinkä se nyt on mennytkään, niin löytämään, niin se voi jopa palauttaa sen sulle. Ja meidän viimeinenkin vinkki liittyy tähän samaiseen problematiikkaan, että jos se sun drones nyt kumminkin häviää, niin kannattaa pistää puhelimien päälle tämä duplikaattitallennus, eli toihan pystyy tallentamaan kännykkään samaan aikaan jonkinlaista versiota siitä lentokuvasta, eli jos sä sitten kuitenkin hukkaat tai hajotat sen drones, niin jääpä jäljelle ainakin jonkinnäköinen videomuisto siitä. Tässä oli meidän aloittelijan drone-vinkit tällä kertaa. Jos sulla on listalle jatkoa, niin kirjoittele ihmeessä tuohon videon kommentteihin. Mutta kiitos kun katselit. Nähdään taas ensi videolla. Morjens morjens!